valmistautuu tämän Maxien C-kisan viimeisenä 148 Roni. Ja kilpailijoille sen verran tiedoksi, että kun tämä C-kisa on saatu päätökseen, jaamme C-kisan palkinnot ja kello 14.15 on Maxien B-kisan rataan tutustuminen. Eli aikaistamme 20 minuuttia aikataulua. 14.15 rataan tutustuminen Maxeilla B-kisaan. Kyllä mä aina kysyn, että ne tulee vielä tämmöisiä yksinäisiä Olette